Hyvääpä iltaa ja jälleen aika tutoriaalin. Tällä kertaa tutoriaalina, kuinka asentaa Zibon loistava 737 Freeware-kone nollasta ja kaikki ne lisäherkkuineen, ainakin suurimpina osine lisäherkkuineen. Ja sekään ei ole kovin monimutkaista, mutta koska siitä on kyselty, niin katsotaan, miten se tehdään. Ja mistä lähdetään on taas explain.orgin foorumit, mikä on niin kovin usein se, ja mennään alaspäin. Se on siirretty nykyisin tänne explain.org sponsored projects -osion, missä on myös Ortho for XP ja muita sen sellaisia. Ja täällä on Aircraft, josta löytyy tosiaan muitakin, mutta siellä on Zibo 738 Modified. Ja tämä kone lähtee tosiaan tästä Explainin omista ja oletuksella olevasta, siis oletuksena olevasta Aircraftista, joka löytyy tässä minun luotto Explain 11 -kansio seltäminen Aircraftiin. Ja siellä on Laminar Research -kansio. Ja mitä mä teen, mä otan täältä tämän niin oletusboingin, mä leikkaan sen ja laitan siitä näin ollen kopion Aircraft juurikansion, jotta ne erottuisi toisistaan tuolla valikossa, niin mä laitan vaan X:n perään. Sen nimi voi olla ihan mikä tahansa, siihen voi kirjoittaa vaikka kakkapylly, jos se on itsestä ihan hillittömän hassua, mutta minä teen näin. Elikkä nyt meillä on vaan toinen kopio tuosta Laminaarin omasta 737 lentokoneesta, joka löytyy täältä. Sitten mennään tänne Zibo 738 Modified -kansioon ja täällä löytyy Info Installation Download Links. Nykyään se on paljon helpompi, kun ennen se oli vain yksi threadi, jossa on 22 314 vastausta, joten oli ihan perusteltua, että se sai oman foorumiinsa. Mutta täältä löytyy tietoa, löytyy myöskin ominaisuuksia ja sen sellaisia, mutta me ollaan kiinnostuttu näistä. Download links. Ensimmäisenä donate link. Mä oon itse asiassa donatannut, siis lahjoittanut rahaa Zibolle, koska tämä on oikeasti yksi parhaita lentokoneita, mitä Explain 11 on, ja se on täysin freeware, niin ihan mielelläni heitin sille vähän rahaa silloin, kun mulla oli sellaista. Sitten olemme, klikkasin siis tätä Link to-nappia, josta löytyy Zibomod. Ja aakkosia, kun osaamme lukea, niin tiedämme, että viimeisin numero on K. Nämä on siis eri versioita siitä koneesta. Otetaan tämä uusin. Ladataan se. Download. Ja tosiaan kokoa sillä on hulppeat 30 megaa, joten se ei ole kauhean suuri vaiva. Sitten kun se on ladattu, avataan se ja heitetään tämän kansion sisällöt tänne meidän juuri luomaan Boeing 737-800X -kansioon. Eli kaikki vaan täältä heitetään sinne, ja kun se kysyy, että korvataanko olemassa olevia tiedostoja, niin kaikki korvataan. Replace the files minun tapauksessani, koska mä en osaa käyttää käyttöjärjestelmiä suomeksi. Se on vaan täysin mahdoton tehtävä minulle. Okei. Periaatteessa tässä meillä on täysin toimiva asennus Zibon 737. Mitään muuta ei tarvitse, mutta koska me olemme perusteellisia ja me olemme dynaamisia ja hienoja, niin me haluamme tietysti F-mod-äänet, jotka löytyy täältä. Read the manual before installing, sanovat he. Ehkä me teemme niin, ehkä me emme tee niin. Ken tietää. Ladataan se.
download. Anyway, kuten huomaatte, 155 megaa. Nämä äänet on huomattavasti suurempi kansio kuin mitä se itse tietokone on, koska no, ne on äänitiedostoja. Ja, mutta täytyy sanoa, että tämä on kyllä sen arvosta. Ei voi muuta todeta. Täältä löytyy sitten, kun avaat zippitiedoston, täällä löytyy kansio F-mod. Ja muistaakseni asentamisprosessi oli niinkin vaikea, että raahataan tämä F-mod-kansio tänne. Ja sen jälkeen se löytää itse itsensä. Tarkistetaan vielä installation notesissa, mutta kyllä se oli. If you have a whole cold or cold, F-mod mulla ei ollut. Copy F-mod folder into the aircraft root directory. Eli näinkin hankalaa. Raahataan taas vaan kansio tonne. Okei, mitä sitten? Kyllä, ei siinäkään vielä kaikki. Mä en ole asentanut Terrain on NG:tä, koska musta se ei ole kauhean tarpeellinen. Sen voi. Se löytyy sitten täältä. Se on itse asiassa ihan oma systeeminsä, joka toimii sitten muidenkin koneiden kanssa, mutta mä en ole kattonut sitä tarpeelliseksi. Mutta tää on hauska RG-mod, koska se päivittää ja lisää asioita sinne sen lentokoneen malliin visuaaliseen. Niin ulkoisesti kuin ehkä sisäisestikin. En ole ihan varma, että tekeekö se sille kokpitille mitään. Mutta näköjään se on aika hidas. Näin skipattiin vähän eteenpäin. Tässä on tämä. Kuten huomaatte, se on Venäjää, joten no, helposti voisi kääntää sen. Ei sillä sinänsä ole mitään väliä. Pitää vaan varmistaa, että se versio on sama. Eli meillä oli K-versio Zibosta. Oliko se täällä vielä missä auki? No ei ollut, mutta mä muistan, että se oli K. Voi vielä tarkistaa, jos haluaa, että uusin on K. Sen täytyy olla täsmälleen sama, muuten se ei tykkää. Mutta jälleen kerran klikataan latauksia. Tässä ehkä huomaa jotain yhteneväisyyttä tässä prosessissa. Ladataan, siirretään kansioon, valmis. Mä en tiedä, mikä toi extra-kansio on, sitä mä en muista nähneeni. Niin täällä on myöskin matalamman resoluution paneelit näköjään, mikäli koneesta loppuu jerkku kesken, mutta mä en itse asiassa taida tarvita. Avataan tämä ja jälleen kerran tässä on tiedostoja. Mennään meidän tuon koneen kansioon. Mä jätän ton extra kansion nyt kokonaan pois. Kopioi. Korvaa. Spadöng, sanon minä. Ja kun olemme onnistuneesti sanoneet spadöng, muistakaa sanoa spadöng, se on tärkeää, niin pääsemme siihen, että olemme täällä lentokone valikossa. Josta löydämme näppärästi Boeing 737X:n. Ja se, täältä löytyykin Laminar Research Modify by Zibo. Ja tästä tulee mukana tämmösiä lentoyhtiöitä, otetaan vaikka KLM. Jos haluaa lisää liveryitä, niin kuin varmaan löytääkin, niin sama prosessi kuin aikaisemmin. Tähän käy kaikki noi oletus 737 maalaukset, joten niitä löytyy paljon. Niitä on helppo löytää, kun etsii vaan, että XP11 tai X-Plane 11 default 737 livery ja lentoyhtiön nimi. Mennään vaikka meidän lähilentokentällemme. Jossa, no, kun katson ikkunasta ulos, niin ei tuolla mun mielestä ole myrsky, mutta simulaattorinäköjään on sitä mieltä, että siellä on myrsky.
Ja Startflight, ei muuta. Ja jos kaikki on niin kuin pitää ja voidaan vielä se vahvistaa, niin meillä on mitä etevin asennus Ziboa? Plankka! Ja näin meillä on yksi kappale Zibo-modia simulaattorissa. Mulla ei ole joystickia just nyt kiinni, niin se näyttää ton dorkan ruksin tossa. Tämä sää ei kyllä kauheasti vastaa sitä, mitä mä näen ikkunasta, mutta ei oteta sitä kauhean vakavasti. Ja tosiaan, jos haluaa vahvistaa, että kaikki on asentunut oikein, niin helpoin tapa on tehdä se sillä tavalla, että ups, väärä suunta ottaa ground powerit, battery päälle, ja sillä pitäisi saada kyllä, sieltä sai noin tuon FMC:n päälle, ja täältä näkee, että Zibomod versio 3.24K, ja täältä löytyy myöskin nämä tiedot, ne scrollaa tuossa hiljalleen. Ja äsken kun katsottiin, niin siellä oli myöskin vahvistus niistä äänistä. Joskin sen ään tuossa AudioBird XP, joskin sen kyllä huomaa heti, kun tulee tänne ohjaamoon, että tää kuulostaa aika paljon uskottavammalta tää kone, kun ne on asennettuna. Ja viiennä, sen kuulee myöskin siinä, että kun tää käynnistyy lopulta tää simulaattori, niin siinä on robottien, joka sanoo sounds loaded, niin se on aika hyvä merkki siinä myös. Zibon kanssa kannattaa olla sen verran varpaillaan, että tähän tulee koko ajan lisää ominaisuuksia. Järjestelmät taitaa olla jo aika hyvin, että siinä mielessä niistä ne kaikkein jännimmät on ohitettu, mutta niin minä kuin moni muukin esimerkiksi kompastu siinä, kun alun perin tähän tuli IRS-mallinnus, niin oli silleen, että niitä sähän ei tarvinnut IRS-siä laittaa, ja se lähti liikkeelle, ja on silleen, että kuinka se nyt autopilotti ei oikein toimi, ja joo, dämneriäkään ei saa päälle, ja mikäs tässä nyt on, kun tää toimii tälleen vähän oudosti. Mutta Zibomod on todella mainio kone, sitä olen striimannut aikaisemminkin, sitä tulen striimaamaan varmasti jatkossakin, ja livereitä löytyy tosiaan niin paljon kuin sielu niitä sietää katsella. Joten toivottavasti tästä oli apua, ja seuraavalla kerralla varmaankin Ortho for XP, mikä sitten tulee olemaankin huomattavasti syvempi suo, missä tarpoa.